Vallankumouksellista vappua, toveri. Mä sanon vallankumouksellista, sillä vappu ei ole mikä tahansa työväenjuhla. Vappu on alusta lähtien koko historiansa ajan ollut vallankumouksellinen ja anarkistinen juhla. Ja näinä pimeinä aikoina, joita me elämme, niin tarve anarkistiselle toiminnalle sekä toimintakulttuurille on isompi kuin koskaan tässä valtiossa. Me tarvitaan kaikkia mahdollisia toiminnan muotoja tähän meidän yhteiseen taisteluumme, niin laillisia kuin laittomiakin. Tähän asti ne toimenpiteet hallituksen vastaisessa kamppailussa eivät ole vaan riittäneet. Hallitus haluaa viedä meiltä oikeuden meidän laillisiin taistelumuotoihimme, esimerkiksi rajoittamalla meidän lakko-oikeutta, jota kohta meille ei jää enää kuin ne laittomat. Siksi mä kyseenalaistankin, että mitä laki enää edes tarkoittaa, sillä laki ja moraali ei vaan mene käsi kädessä. Laki ja järjestys tarkoittaa meille vaan sortoa. Ja mä sanon tämän seuraavan ylpeänä entisenä Merimiesunionin jäsenenä. Me tarvitaan kokonaisvaltainen ja rajoittamaton yleislakko, sillä meillä on viime hetket käsillä saada tämä rasistinen, fasistinen sekä kolonialistinen hallitus kaadettua ennen kuin on liian myöhäistä. Hallitus alas eikä uutta tilalle. Mutta koska tämä meidän taistelu on niin valtava, me tarvitaan kaikkia mahdollisia keinoja sen käymiseen. Meidän pitää iskeä sinne, minne sattuu, eli porvarien omaisuuteen. Meidän pitää vallata kaikki kartanot, että kaikilla olisi katto päänsä päällä. Meidän pitää lakoilla pysäyttää tai sitten vandalisoida saastuttavat tehtaat sekä sabotoida meidän pyhään luontoa tuhoavat metsäkoneet. Meidän pitää varastaa rikkailta, jotta me voidaan jakaa heidän meiltä ryöstämänsä omaisuus uudelleen sekä reilummin, sillä pieni pahanteko se kyllä piristää. Hyvää anarkistista vappua, toverit! Volja abos merk!